Treenit on... Joo, saatiin tänään kuulla, että... Kun me ollaan oltu varapareen tässä näin tässä huohinis, niin meidät nyt otetaan sit sinne kuvauksiin. Toisaalta ihan mielenkiinnolla ja jännityksellä odotetaan, että mitä siellä on vastassa, mutta... Sitten taas toisaalta olisi kiva viettää täällä vaan Vilmankaa täällä huohinis enemmän aikaa. Mutta tää viikko, mitä me ollaan saatu kahdesta alla, niin tää on ollut aivan mahtavaa aikaa. Ihan jees. Ihan uskomattoman hienoa. Käytiin siellä Apinatemppelissä ja Night Marketin ollaan kahteen kertaa käyty. Sitten käytiin tuolla Huohinin rannalla, otettiin sieltä paljon kuvia, käytiin yhdessä salilla ja sitten käytiin eilen Taihjärvellä. Sitten mä oon täällä yksin treenailla vähän jännityksiä pois, niin joo. Tota. Piti tehdä tämmönen, tää on nyt siellä Thaimaassa kuvattu tämmönen video. Ensi fiiliksiä ja tuntumia siitä, nyt tuntuu, että päästiin mukaan tai joudutaan mukaan taas. Ilma tekee samanlaisen, mä teen samanlaisen. Tämmönen höpöttelyvideo. Vähän ensi fiiliksiä. Haluan kyllä toisaalta mennä sinne myös hoitaa asiat paljon paremmin kuin viimeksi. Viimeksi ne meni ihan... Ja ei ne ite paikka... No, joo, sielläkin meni päin vittuun, mutta sitten sen jälkeen piti valehdella ja kaikkea muuta tyhmää. Niin... Tällä kertaa se voisi hoitaa paljon paremmin. Tai pitää hoitaa tällä kertaa. Tällä kertaa se pitää hoitaa niin kuin mä itse olen ihmisenä. Mä haluan näyttää itselleni, että pystyn hoitaa sen ja olemaan hyvä. Kun mä katsoin sen uudestaan, niin mä katsoin itteeni ainakin, että ihan pitää paska jättää. Vaikka joo, totta kai se toinenkin teki, mutta olisi voinut itse myös vaikuttaa siihen, että ei reagoi niin vahvasti, että ainakaan lähde haukkumaan tai tekee mitään muuta tyhmää vastaavaa. Jotkut asiat voisi tehdä toisia. Onneksi nyt tuli chance tehdä asiat toisin. Mä oon ainakin itse hoitaa homman paremmin. Mä uskon, että Vilmakin. Mä rakastan Vilmaa niin paljon. Eikö se video, minkä mä tein Vilmalle pelkästään tänne näin, niin kerro se. Siinä on ne mun tuntemukset Vilmaa kohtaan. Ja vaikka se sai paljon dissiä ja huutoa ja haukkua ja tällaista näin, niin ei mua kiinnosta. Ne on mun rehelliset fiilikset Vilmaa kohde sillä videolla. Se pitää edelleen paikkaansa. Joo. Mä en osaa kauheasti höpötellä enää tälle kameralle, niin mä pidän tän lyhyenä. Tässä on tämmöset ensi fiilikset. Kiitos, että katsoit ja nähdään.